Se helposti akkorille ja tollanen kiva pehmeä heitto. Skiin haastaa siinä Niemeä. Lähtee itse hypäriin. Aivan sieltä kolmosviiva tienoilta. Gibson hyppää liian aikaisin levypallo. Sinclair. Skiin pelaa sisään siellä Gibson. Häntä joutuu Timothy Williams. Fitz. Itse korja kohti. Vielä passi Timothy Williamsille. Williams ajaa. Myöskin aika kovassa paikassa ja nyt on myöskin mahdollisesti lunastaa niitä toiveita, mitä kavereihin on asetettu. Kaukiainen. Pallo Skiinille. Skiin pelaa vielä sisään. Gibson vastaa Williams. Ja Timothy Williams tyly pois. Se on varmasti niin kuin tämän sarjan yksi parhaimmista, ellei paras pointti. Gibson, Littinen, Skiin, kouluviikko. Saunders palloa sisään. Williams vastaa Gibson. Oikealla kädellä ja tässä kohtaa. Saatto vähän olla. Bernard rullaa peintille. Oma viimeistely ei onnistu. Gibson pääsee. Saunders nostaa Gibsonin ilmaan. Nyt kata ja pyörittelee. Monistaa sitä etua. Jälleen hyökkäys levypallo Williamsille. Lauantai fiilis. Nyt on jo toinen virhe. Ainakin minkä Bernard on tuossa korjalla. Tuolla se läpsysyvirhe otkaa. Ja toinenkin taisi olla suurin piirtein samanlainen. Mutta sitten kun se heitto löytyy, niin se on nyt keskellään. Tosi kovin ratkaisu. 18 pinnaa. Taas kaare taakse Saunders. Vielä löytää passilla Williamsin. Ei tulosta. Jahas. Skiiviltä pallonmenetys Timothy Williams. Ja ottaa vielä yhden hyökkäys levypalloon ja siitä kouluille virheisiä pelaamista. Niitä palkintoja Timothy Williams. Kaksi vapaa heittoa. Ei oikein päässyt vielä perille, että minkä tyyppinen pelaaja Williams on. On sun muodostunut jo kuvaa. Tää on edeltä viisasti pelattu. Manzet. Sinclair. Sen jälkeen Timothy Williams, pitkä hypäri. Ja sieltä Damir Pitchiltä. Sinclair. Kaunisto pelaa sisään. High-low-peli. Thomas Gibson vielä käyttää pallon maassa. Ja sen jälkeen Manzet torjuu, mutta Jamesi Saundersille. Hän puolustaa Kaunisto. Päätyrajaa kohti. Kaunisto nousee ilmaan. Vielä löytyy syötänä Timothy Williams. Kelloa vastaan. Teemu Knihtinen kaaren takaa. Ei tulosta. Gips, Emil G, tullut kentälle numero 15. Saunders vastaan Bernard. Koot tuplaa, se avaa tilaa Timothy Williamsille. Williams vasemmalla kädellä katu haastaa, koska Bernard on vähän pienempi. Wayne Bernard, tavoin Kaunisto. Ajaa peintille. Ratkaisu ei uppoa. Mikä sen sitten tekee? Mikä se määritelmä sitten on? Tosi vaikea sanoa. Sinclair pallo sisään Gibsonille. Hyvin häiritsee Williamsia. Saunders kolmoseen. Toinen kolmonen putkeen huta. Timothy Williams kuitenkin levyrissä ja Timothy Williams Gibsonin käsiä. Skiin postissa pienet liikkuu. Sinclair päätyrajaa pitkin. Ei tulosta.